Tervehdys. Ajan riento on nykyään niin nopeaa, että tuntuu siltä, että kuningatar Elisabetin hautajaisistakin on jo ikuisuus. Saksassa kansallistamismieliset taisivat voittaa ja sitä myötä Fortumin Uniper-seikkailun hintalappu täsmentyy jonkin 5 miljardin paremmalle puolelle tai huonommalle puolelle. Sitä on torjuntavoitoksikin kuvailtu, mutta joka tapauksessa entinen Suomen ennätys, joka oli Soneran nimissä lähemmäs 4 miljardia, ylittynee tässäkin tapauksessa reilusti. Ehkä erikoisin viikon varrella kuultu lausunto on Fortumin toimitusjohtajalta, joka kertoi, että silloin vuonna 2017, kun Uniper-kauppoihin mentiin, ei voitu kuvitellakaan, että joku aloittaisi Euroopassa sodan. Lausunnon eriskummallisuutta ehkä lisää se, että siinä vaiheessa Ukrainan sotaa oli käyty jo 3 vuotta, sillä Venäjä miehitti Krimin 2014 ja aloitti myös 2014 sodan Itä-Ukrainassa. Siinäpä sitä kummasteltavaa, mutta pitää toki muistaa, että hyvin ovat Suomen valtiollekin kelvanneet ja siinä sivussa tietysti meille kaikille Fortumin Venäjällä tekemät voitot ihan osingonmaksuina. Venäjä on siirtänyt pelin Ukrainassa kokonaan uuteen vaiheeseen käynnistämällä kansanäänestyksiä miehittämillään alueella Venäjään liittymisestä ja käynnistämällä myös osittaiseksi kuvatun liikekannallepanon itse Venäjällä. Näyttää tasavallan presidentti kommentoineen tätä sillä tavoin, että nyt on ikään kuin pokeritermein Putinilla pelissä all in. Valitettavasti ihan tästä ei osittaisessakaan liikekannallepanossa taida vielä ihan olla kyse. Alikersantti Lahtisen sanoen saattaa olla, että sitä amissioonia vielä siellä valitettavasti piisaa. Mutta Suomen hallituksen Venäjän osittainen liikekannallepano näyttää saaneen uusiin ajatuksiin siinä mielessä, että itärajan sulkeminen turistiliikenteeltä on tullut entistä ajankohtaisemmaksi ja näyttäisi taas käyneen niin, että hallituksella on nyt tässä sama tahtotila kuin kansalla näyttäisi olevan noin ylipäätään, mutta enää pitäisi tietysti keksiä joku laillinen syy sen turistiliikenteen ja rajan sulkemiseen ja lakkauttamiseen. Toisaalta eikös niitä lakeja voi aina myös säätää uusia. Vasemmistoliiton eduskuntaryhmä hajosi potilasturvallisuuslain eli hoitajakielellä niin sanotun pakkolain äänestyksessä ja nyt on sitten vastaan äänestäneet 5 edustajaa harjattu. Ongelma on vain se, että kukaan ei tiedä miten, koska tämä harjaus on kuulemma ryhmän sisäinen asia. Pikkuisen kummastelen, koska muistaakseni yleensä on kyllä ollut tapana huomautukset ja mahdolliset varoituksetkin kertoa julkisuuteen, mutta näin nyt siis ei tällä kertaa tapahtunut, joten jäämme vain ihmettelemään, että mitä siellä sitten oikeastaan päätettiin vai päätettiinkö mitään. Semmoinenkin kummajainen nähtiin, että eduskunnasta ensi kevään vaaleissa luopuva demariedustaja kävi eduskuntatalon portailla kuuntelemassa hoitajien tuntoja, mutta päätyi kuitenkin saman tien komentamaan nämä hiljaisiksi saadakseen oman äänensä kuuluviin. Maailma on täynnä merkillisiä ja kummallisia asioita. Kummallisuuksiin kuuluu sekin, että Italiassa pääministerin lippalakkia sovitellaan nyt jos ei sentään omenien, niin ainakin melonin päähän. Ja meitä odottaa tässä piakkoin Amerikan alkuväestön kesä ja tietysti meitä odottaa myös huuhkajien peli, eli ei muuta kuin, mitä se nyt menikään, Romania kumoon ja oi Suomi on!